Tervetuloa Sipa Jätkäpäälle taas tutustumaan tähän MS41 säätöön. No, ennen kuin päästään varsinaisesti säätämään tätä moottoriohjausboksia, meillä pitää olla mahdollisuus lokata, mitä sillä moottoriohjauksessa tapahtuu. Ilman lokkausmahdollisuutta mikään säätömahdollisuus moottoriohjauksessa ei oikein ole mistään kotosi, koska et sinä pysty toteamaan, mitä sillä koneessa tapahtuu ja mitä säätöjä pitää tehdä. Joten jotta pystyy säätämään moottoriohjausta, pitää pystyä myös lokkaamaan, mitä sillä tapahtuu. No, jokaisessa siemensi MS41 varustetussa Pemarissa löytyy tämä pyöreä diagnostiikkapistoke täältä konehuoneesta. Sitten avataan näin. Ja takataan piuha tänne paikalleen, tähän malliin. Niin täältä USB-piuhasta pystytään nyt lokkaamaan tätä moottoriohjauksen toimintaa ihan normaalisti. No, olen kyllä tässä todennut semmoisen ongelman, että täältä ilmeisesti huolista ja muualta sytyssysteemistä tulee häiriötä tälle piuhalle. Ja tämä yhteys tahtoo pätkiä tässä samalla kun sitä lokkailee. Eli tämä ei ole mikään maailman paras mahdollinen paikka lokata. Mä nyt vaikka paikalla esimerkiksi käydessä ja kaasutella se toimii ihan ok, mutta yleensä kun lähtee ajamaan, niin tämä yhteys tahtoo pätkiä, vaikka tämän ihmeen piuhan siirtää tänne konehuoneen ulkopuolellekin, niin se tahtoo pätkiä tämä yhteys. Niinpä tämä ei oikein hyvä systeemi ole tähän lokkaukseen, vaikka jokaisesta autosta tämä pyöreä pistoke löytyykin. No, aika monesta M52 Pemarissa löytyy myös se sisältä tuo OPD2-pistoke, mutta esimerkiksi näistä Euromallin E36 ei löydy sitä. Vaikka noista Jenkkimallin E36, koska ne on niitä OPD2 yhteensopivia, niistä se OPD2-pistoke löytyy tuolta sisältä autosta, jotenka niistä pystyy sieltä lokkaamaan. Itse asiassa en tiedä vaikka E39 tai Z3 näistä onko niistä OPD-pistoketta, mutta sepä varmasti auto-omistajat itse tietää löytyykö se sieltä. No, koska tässä minun autossa sitä OPD-pistoketta ei ole, ja tästä tämän pyöreän pistokkeen kautta ei oikein pysty lokkaamaan, koska se yhteys pätkii, niin tein tuonne auton sisälle sitten ihan oma OPD-pistokkeen. Elikkä normaalisti jenkkimallissa tämä korkki jätetään tänne paikalleen, että pystyy lokkaamaan, mutta mulla on tämä oma patenttiversio, niin jätetään tämä korkki nyt pois paikalta, kun mennään lokata ja mennään tuonne auton sisälle. Elikkä näin, toivottavasti nyt se näkyy kameralla, eli tuolta löytyy tuonne meikäläisen oma patentti OPD-pistoke tehtynä tuonne hanskalokeroon sisään. En tiedä missä tuo normaalisti löytyy E36, mutta tähän saa sen näppärästi, koska täällä on se alkuperäisen lampun systeemin, mikäli taskuun lampu onkaan sen latauspistoken, ja tänne sisälle tulee sitten EVS-boksille kaikki tarvitaan, eli se tulee ohjattu 12 volttia ja maa ja koolinia. Niin niistä kolmesta pyystä sai ryöstettyä signaalin tälle OPD-liittimelle. Elikkä ei muuta kuin takataan tuosta pistoke paikalleen tähän malliin näin. No ja sinne toivottavasti näkyy sitten valokin, eli nyt se on sillä käytössä ja sen jälkeen mennäänkin tänne läppärille katsomaan mitä tässä tapahtuu. No niin, sitten nyt ollaan täällä tietokoneella katsomassa, niin pistetäänpä ensimmäiseksi tämä auto, no ei pistä vielä autoa käyntiin, eli perinteisesti tätä Pemarin moottoreiden sisälle on nähnyt, että mitä se tapahtuu, niin on käytetty tätä inpaa, eli avataan, pistäpä auto vaikka virrat päälle. Noin, ja sitten avataan inpa täällä ja tää laittaa Shift S7 vanhat Pemarin mallit ja täältä valitaan E36 Enkinen ja MS4X4 M52, eli tuommoinen noin. Ja sieltä saatiin yhteys ja täällä näkyy itse asiassa, tuolla näkyy esimerkiksi tämä moottorinumero ja tämä on ihan kätevä ainakin yhteen juttu, jos painetaan F1, saadaan informaatiota. Niin nyt meillä on tämä datayhteys, täällä on MS41.0 DS3. Nämä MS41 nämä pystyy käyttämään DS0, DS1, DS2 ja DS3 datayhteyttä. Normaalisti esimerkiksi Jenkki M52, ne on kaikki vissiin DS2, mutta sitten taas nämä euromallit, ne pystyy olemaan DS0, 1, 2 ja 3. Tää minulla on tosiaan DS3, nää kerron myöhemmin miksi se tulee niin tarpeellisesti tietää, mutta täältä pitäisi muistaakseni pistäänkö me ND:ää ja ei vittu väärä paikka. F7 ja uudestaan samaa tuolta
Noin ja... Status lesson, olikohan se F5? F1. Ei, me pitää vissi ottaa analog 1. Noin, nyt tosiaan tämä inpa täällä lukee näitä moottorilive-dataa, eli periaatteessa tällä jollain tavalla pystyisi periaatteessa lokkaamaan, eli tämä näyttää, että tämä lukee näitä monta dataa yhtä aikaa, jos me pistetään auto käyntiin. Noin, siellä lukee kierrosluku, mutta koko ajan nähdään, että tämä päivittää niin todella hitaasti, jos mä vaikka käytän kaasua äkkiä. Noin, se kerkesi yhden arvon ottaa, kun kierros kävi ylhäällä. Eli käytännössä näillä ei oikein tee yhtään mitään näillä arvoilla. Tämä inpa tekee vähän sillä tyhmästi, että se pyytää moottorista raportin, jossa on periaatteessa nämä kaikki näytöllä näkyvät arvot, mitä tässä nyt on. Mutta se lukee vain yhden niistä, sitten se pyytää uuden samanlaisen raportin, se ottaa seuraavan arvon niistä muuta. Joten vaikka se päivittää monta kertaa sekunnissa, niin sitten nämä arvot päivittyy tällä saatanan hitaasti. Eli näkö tässä nyt joku tyyliin 3 sekuntia, 2 sekuntia tuo päivittyy vaikka tuo kierrosluku. No. Ja tällä inpalla nyt en mä tiedä, pystykö tällä nauhoittamaan, niin jätetäänpä se sikseen ja mennään tästä inpasta pois. Jees, haluan lopettaa, kiitos. Sitten on tämmönen suomalaisen tyypin tekemä ohjelma kuin Testo. Tämä on erittäin näppärä. Mä käyttää samaa yhteyttä mitä inpa. Eli täältä jos nyt valitaan, että ekuuksi, niin MS4 Feure. Mikähän se nyt on? Täällä lukee sama MS4 1.0 DS3. Tämä on nyt se on sama yhteys. Sama mitä tuo inpa käyttää. Täältä jos vaikka otetaan tämä engine speedi noin. Sinne niin näkyville noin. Ja kuten näkyy, tämä päivittyy huomattavasti nopeampaa. Eli se kerkii ottaa nyt monta arvoa, kun käyttää kaasua tuolla pikkusen. No tässäkin on nyt vähän se, tämä pystyy tallentamaan tiedostoon. Ja tässä on nyt vähän se ongelma, että jos me otetaan vaikka seuraava arvo tuolta, eli mikä me nyt otetaan, vaikka tortle-positio, niin nyt tämä hiastuu tämä päivitysnopeus tällä lailla. Vähän niin kuin inpassakin käy, koska me käyttää samaa systeemiä. Niin ei käytetä tätä, vaan käytetään tämän Phenon, eli tämä mikä on Teston tehmä omaa moodi, eli täällä on tämä seriaali. Eli näitä on nyt DS1 ja eli näitä on DS1 ja 3 ja millä nyt omat seriaalit. Pitää nyt muistaa ottaa se seriaali, mikä tuo oma on, eli just se DS3, mikä tuo inpa näytti mulle. Eli tämä on DS3 serial ja sitten Read General Values from Motor esimerkiksi. No niin, nyt siellä lukee tämä RPM, mikä päivittyy nopeasti. Voi ottaa kaikki nämä arvot, mitä tässä listassa näkyy tänne näköiselle. Näin. Ja vaikka tuosta laajennetta, että näkyy nuo käppyrät noin. Nyt tämä päivitysnopeus ei hiastu ollenkaan, niin kuin näkyy. Se sieltä itse tämä taitaa olla vielä nopeampi mitä tuo inpa tekemään, että tämä tosi nopeaa päivittää näitä arvoja ja pystyy monta arvoa yhtä aikaa tänne tallentamaan. Noin. Mä ottaa vielä tuonne esimerkiksi lambda-integraattorit mukaan, noin. Sitten vastuussa täällä halutaan jotakin muuta näistä lisää. Eli vaikka tämä lambda 1 ja 2 signaalit ja niin edespäin. Niin nämä sitten hiastaa, mutta aina yhdessä tässä näkymässä niin näkyy tällä yhtä aikaa samalla lailla. Niin. Sitten jos halutaan tällä niin tallentaa logia, ei voi ottaa tuolta että file logger. Ja nyt nämä kaikki arvot, mitä tässä on ruksattuna, ne tulee tänne ja ne tallentuu sen logiin. Eli jos pistetään tuosta vaikka että starttia, siellä alkaa tallentamaan, siellä alkaa rivit juoksemaan ja käymäpä sitten vaikka pikku rinki ajamassa ja katsotaan sitten minkälainen lopulta tuo logi on. Eli tuosta noin ja noin. Ja vielä vähän eestä tuolta noin. Nyt.
niin, semmonen logi. Lopetetaanpa vaikka sen tallentaminen ja ja se, että millä me voidaan logia tarkistella, niin se kaikesta parhaiten onnistuu esimerkiksi Megalog Viewerillä, eli tuosta avataan Megalog Vieweri noin. Kunhan se sieltä jaksaa käynnistyä. Noin, ja avataan logi sieltä ja nehän se muistaakseni nyt tallentaa. Olisiko se C ja testo ja otetaan sieltä tämänpäiväinen logi, eli tämä logi avataan ja openia ja sitten mitä näitä tosi tärkeitä käppyreitä yleensä on, niin tuolla vaikka engine load ja sitten voidaan pistää tuonne vaikka mitä se nyt tallentaa näistä tiedoista, niin kierrosluku ja tähän me tuonne pistetään sitten vaikka sytytysennakkoja ja sitten sitten nämä lambda-integraattorit kanssa on tärkeitä pistää vaikka ne sinne näköiselle kummatkin noin. Ja nyt zoomataan, eli tämän on ainakin logi nyt, että täältä nähdään sitten tosiaan punaisella kärää ylhäällä moottorin kuorma ja vihreällä tuossa keskellä on kierrosluku ja sitten sytkäennakko, että tällä nyt pystyy sitten tarkastelemaan tällä, että mitä tällä moottorilla tapahtuu ja esimerkiksi tämä lambda-integraattori on niin yleensä joku tärkeä tieto, tästä näkee, että kuinka hyvin tuo bensakartta on kohdallaan, tai ainakin se 14.7 perus bensakartta. Näin, ja tämä on nyt todella tarkkaa dataa täällä, että ihan vaikka minkälaisen, vaikka tuossa tuo viimeinen suttauspätkä tuolla noin, niin katsotaanpa siitä. Meillä on näköjään käynyt tuo kierrokset maksimissaan 5,5 tonnissa ja sytkäennakko 31. Tämä tosiaan mulla käy viinalla, että tämä sytkäennakot on aika kovia tällä hetkellä tässä näin, mutta se kuulee asiaa. Ja tästä nyt näkee hienosti, että kun mennyt tasakaasulla, niin meillä on ollut lambda-integraattorit täällä käytössä tuohon malliin. Sitten kun painaa reilummin kaasua, se menee close loopista pois ja ei ole lambda-integraattori käytössä. Ja mennään ihan paljon meillä on ollut kuorma siellä maksimissaan. No se on ollut 72. Tässä on semmonen testossa, kun se INPA-yhteyttä käyttää, tässä on ihmeellisesti esimerkiksi tämä kuorma ei ole sama mikä ROM-riderissa, eli tuo pitää melkein tämä kuorma-arvo täällä kertoa 10, että saadaan se arvo mikä ROM-riderissa, eli tuo jotakin 700 tienoilla tämä kuorma oikeesti ollut, se nyt näyttää 72 jotakin tuossa. Olikohan muistaakseni jotakin muita outouksia, niin kuin vaikka tuo bensakartan adaptaatiot, niin niitä pitää jakaa 2, että saadaan se oikea prosenttiarvoa vastaavaa. Mutta joo, semmonen on testologi, että jos testo pelaa, niin sillä saa hyvin lokauttua ja tämä melkeinpä riittää ihan hyvin tähän. Ja sitten koska me säädetään ROM-riderilla, meillä on sitten vielä ROM-rider-lokkeri täällä olemassa. Eli mistähän se nyt löytyy? ROM-rider. Tuolta lokkeri avataan ja joo, ei minulla ole autodefiniitä. Eli tähän nyt löytyy samanlainen oma määritystiedosto niin kuin tuolle mitään, mutta tämä testo sulkee täällä taustalla, että tämä pelaa ollenkaan. Joo. Saa nähdä menikö tämä nyt vituuksi. Katsotaanpa ulos. Ai, kyllä se just heräsi kun nykäsi pilviin. Herätkö henkiin sieltä? No et. Tää on uusiksi. No niin, nyt se heräsi henkiin, elikkä täällä on vähän niinku sama juttu tosiaan sitten kun tuossa ROM-riderista, että pitää olla oma määritystiedosto näille Jenkki-EQ-numeroille, eli tämä EQ-ID, mikä tuolla näkee, mikä katsottiin tuossa Inpassakin, niin näille Jenkki-EQille, eli tämä MSN1 ja MSN1.2, niille löytyy näille oikeille EQ-IDille valmiit määritykset tuolta ROM-riderin sivustolla.
Ja nämä tosiaan käyttää DS2 nämä Jenkki EQI-ket ja niille tämä on tehty toimimaan tämä Rom Rider lokkeri. No niin kuin näitte, niin mulla toimii DS3. Tässä on oikeastaan muuta eroa en siitä löytänyt, että tässä oli noita katalysaattorin jälkeisiä lambdoja, eli onko se nyt Downstream Lambdat, mikä nimi nyt onkaan sieltä. Ja jos koittaa suoraan tällä DS2 ja näiden Jenkki-EQI:n määrityksellä vaihtavan tuo EQI:n omansa sinne kokeilla, se ei pelaa tämä että ollenkaan. No mä pikkusen muokkasin sitä määritystiedosta, niin otin nämä katin jälkeiset lambdat sitä käytöstä pois ja pistin tämä oma EQI:n tänne, niin nyt mä tosiaan pelaan, että vaikka tämä ei ole virallinen määritys, niin mä voin pistää tämän tonne linkin, että pystyisimme tällä mun EQI:llä kokeilemaan, jos on oma euro MS41 ja MS41.0, niin vaihtaa sen, tai jos on eri MS41.0, niin voi vaihtaa sinne määritystiedostoon tämän EQI:n tilalle oma EQI ja kokeilla pelaako se sillä suoraan. Varmaan jossakin vaiheessa virallisenkin tulee nämä mukaan, mitä meikäkin teki fiksauksia, mutta juuri tätä videoteheessä ne ei ole sillä mukana. Niin minä pistän tämän minulla toimivan version siihen ja vaikka jotakin infoa miten muokata sitä, jos ei toimi itellä. Mutta niin kun katsoit tuossa testossa, niin täällä on nämä samat arvot näkyy yhdellä tähdellä. Eli näitä pystytään nyt lokkaamaan sillä samaan aikaan ilman, että päivitysnopeus eli niin kun täältä näkyy, niin se on aika nopea tuo päivitys ja me voidaan täältä vielä pistää oliko se käppyröitä näkymään tuolla samaan malliin mitä tuossa testossakin näkyy ja täältä valitaan mitä käppyröissä näkyy. Eli täällä laitetaan tämä lokkaa ja se täältä voidaan pistää joku vaikka esimerkki sinne ja start filet-lokkia lokkaamaan ja käydäänpä taas pikkulenkki ajamassa, näytetään miten se pelaa. Semmonen tyhmä suttaus käytiin tuossa tekemässä. Saatiin lokattua ja pistetään vaan tuosta stop-filet-lokkia tuosta noin ja kyllä tarkoitus painaa eristä, mutta kai se sinne tallenti sen ja voidaan mennä takaisin tänne Megalock Vieferiin tähän malliin. Näin ja open ja pitää nyt meidän katsella eri paikasta vaan tämä logi, eli on täällä se ja users ja minun nimi ja Rom Rider logi täälläkö ne oli tuosta, otetaan tuo example auki ja open ja täälläpä näkyy samoja tietoja näkyy ja saadaan pistää vaikka tuohon taas se speed, eli se on nyt RPM ja integraattorit ja aha, tuonne vaikka tuo sytkäennakko noin. Tuo värit eri ja vähän erikoisia mitä äskettäin, mutta samalla näkyy mitä nyttenkin, mutta toki nyt tämä kuorma täällä esimerkiksi, nyt tämä vastaa sitä näkymää mikä tuolla Rom Riderissakin on, että se on nyt maksimissaan käynyt mulla tuolla 7.2 tuntumassa niin kuin äskettäinkin ja kierrokset toki on ihan ok siellä ja Namra-integraattorit, että näin tähän malliin näitä pystyy tällä Megalock Vieferillä katsomaan näitä logia. Sitten tässä on vielä yksi erittäin kätevä ominaisuus tässä Rom Rider lokkerissa, eli tämmönen adaptaatiotaulukot noille nakutuksille ja kaikille tämmöisille. Eli tuolta valitaan näin ja jees, interruptia. Odotellaan hetki, että se sieltä lukee. Noin, nyt se näyttää, että tänään esimerkiksi nyt on nämä bensakarttoadaptaatiot, eli se on tätä meikäläisen pankki 1 rikastanut 4,68 senttiä ja pankki 2 7,50 Näissä on nyt pikku ero, koska mulla tämä pankki 2 lambda on ihan seköinen se tuohon pelata, ne pitäisi olla about samana toimivassa moottorissa. Että mulla on pikkusen vielä laihalla tuo bensakartta, että pitäisi pikkusen näköjään
vielä rikastaa, että saisi tuo bensakartan kohdalle. Niin näistä voi katsoa sitä adaptaatiosta. Ja tämä sitten Additive, niin tämä on lähinnä tyhjäkäänteellä, että jos vaikka ihan vitusti on tuo suuttimen dead time pielessä, niin saattaa tämä esimerkiksi sitten muuttua, koska tämä lähinnä vaikuttaa tyhjäkäänteeltä Additive, ja tämä sitten on normaalisti tämä Multicaptive, niin tämä on sitten tuossa normaalisti kun ajetaan closed loopissa. Ja sitten täällä on varsinkin bensalla ajettaessa maailman tärkein systeemi, eli tämä nakutuskartta. Eli täällä näkyy vaan nyt moottorin kuorma ja kierrosluku, ja sitten näkyy täällä, että paljon se on puotellut ennakkoa täällä, että nämä nyt jokaiselle sylinterille löytyy. Täällä nyt jotakin, mulla nämä on lähellä nollaa, ja vaikka on kovat ennakot, koska mä ajan viinalla, niin se ei pitäisi silloin nakuttaa. Se nyt sieltä täältä jotakin täällä onkin, mutta ne on jotakin häröjä, vaan se viinalla pitäisi nakuttaa näillä tilanteissa. Mutta täältä voi esimerkiksi katsoa sitten, että jos vaikka hoksatasta, tässä kohdalla olisi vaikka joku 2-1 astetta nakutusta joka pytyille, näkyisi täällä samoissa kohdissa, niin vaikka täällä näkyy 2,25 ja näkyisi tässä läntti, että se on nakuttanut tässä kohdalla, niin sitten mennään sinne Romradin sytkäkarttaan ja tältä paikkeelta, tuolta kierrossivulta ja tältä kuorma-alueelta puotetaan ennakkoa ja käymään sitten ajamassa lenkkiä ja testataan vaikutteita. Todennäköisesti jos on puotettu ennakkoa, niin silloin nämä nakutuslukemat tätä katuaa, että sitä kun ruvetaan ennakkoa säätämään, niin sitä karttaa pystyy niin vaan nostamaan, että täällä näkyy niin moottorissa on haistanut nakutusta ja se puottaa ennakkoa ja sieltä otetaan pakkia ja voidaan säätää sillä, että on mahdollisimman korkeat sytytysennakot sillä, että kumminkaan se moottori ei nuski nakutusta ollenkaan, niin kuin mulle pitäisi näyttää täältä, että ihan puhasta nollaa melkeinpä, että siellä täällä joku pikkuarvo nyt ei haittaa, se on antanut kunnolla kenkää, mutta sillä, että ei olisi yhtään nakutusta, niin sillä ei olisi tarkoitus säätää tämä on siinä mielessä tosi kätevä. Tässä nyt oli mulla vielä semmonen ongelma, että vaikka nämä taas edelleenkin jenkkiekuilla, jos on jenkkiekuilla niillä MSN 1 ja MSN 1.2 pelaa ihan ok, mutta tällä euroekulla sitten niin ei pelannut. Se johtuu ihan vaan siitä, että tämä itse Romriderin karttojen määrityksessä tälle ID41, mikä tämä MSN 1.0 on, niin sillä ei ollut tätä EQ-ID:llä ollenkaan, niin minun piti lisätä tämä EQ-ID, että sain nämä kartat pelaamaan. Mä voin senkin määritystiedossa pistää tänne mukaan, eli se on se versio 0.43 versio, ja mä oon lisännyt tämä oma EQ-ID. Tällä samalla Kalli-ID:llä löytyy myös muitakin EQ-ID:llä MSN 1.0, ja me nyt valitettavasti mitä kaikki EQ-ID:tä ei voi tuonne pistää, että tämä pitää käsiin vaihtaa tämä EQ-ID ainakin vielä tällä hetkellä sinne, että jos vaikka on 1.4.2.9.6.8 joku semmonen se uudempi versio tästä samasta EQsta, niin sinne pitäisi ne Romriderin karttamääritystiedostoon vaihtaa tämä EQ-ID:n tilalla se EQ-ID, että nämä kartat pelaa, mutta se sanoo, että näitä löytyy se tilttaa. Mutta siihen malliin. Tämmöistä se tämä lokkaaminen on ja hyvinkin tärkeää näitä moottorissa säädellessä, että ilman tätä lokkausta niin käytännössä ei pysty tekemään mitään. Niin se nyt käsitellään tässä vaiheessa. Jatketaan taas seuraavassa jaksossa ja jospa seuraavassa jaksossa sitten ihan päästään opettelemaan sitä säätämistä tarkemmin, että mitä sitten tapahtuu. Eli kuulemiin siihen asti.